Niin rauhan tervehdys teille kaikille. Se on tosiaan mielenkiintoista, miten Jumala aina meitä itse kutakin johdattaa ja kuljettaa. En olisi joitain aikoja sitten arvannut, että me asutaan tuolla Torniossa. Meillä nimittäin Virroilla oli asiat ihan hyvin. Meillä oli siellä vuokralla appivanhempieni maatilan pellot ja kasvihuoneet. Meillä oli siellä sellainen pieni kauppapuutarha, jossa viljeltiin kurkkua ja tomaattia ja kesäkukkia ja kaiken näköistä. Ja sitten no yhteen aikaan olin siellä myöskin vapaaseurakunnassa töissä, mutta sitten meillä ryhdyttiin sijaisperheeksi. Ja saatiin olla mukana kaikenlaisissa tehtävissä myöskin siellä kunnallisella puolella ja myöskin meidän omalla kylällä oltiin hyvin aktiivisia ja siellä oli erittäin ihana kyläkoulu. Meidän Werneri aloitti ekaluokan siellä pienessä 30 lapsen kyläkoulussa. Ja tuntui, että me elettiin sellaista ihanaa elämää. Mä aina rakastanut asua maalla. Ja kumminkin Jumala alkoi tekemään muutosta, näyttämään meille, että hänellä oli joku muu tarkoitus, että meillä oli aika siirtyä. Oikeastaan kaikki tapahtui aika yllättäen. Nimittäin olin tuolla Vapaakirkon hallituksen kokouksessa ja siellä kuulin, että tosiaan Tornion työ oli loppunut ja siellä oli myyty sitä kiinteistöä jo vuoden verran, eikä ollut vielä saatu kaupan. Ja mun sydämellä jotenkin, oli siis aikaisemminkin ollut Jannella ja mulla sydämellä Pohjois-Suomi, mutta siinä niin kuin se tuli uudestaan voimakkaasti sydämelle. Ja mä laitoin Jannelle siinä hetkessä tekstiviestin, että muutetaanko Tornioon. Ja Janne oli silloin kristittyjen viljelijöiden tapaamisessa. Ja sinnekin oli tullut vierailijoita myöskin Ruotsin puolelta sieltä Pohjois-Ruotsista ja siinä sitten oliko se sitten kahvipöytä, mikä se oli, missä he keskusteli ja Janne tätä asiaa kertoi ja siellä nämä ruotsalaiset ystävät myöskin sanoi, että on niin rukoilu, että sinne pohjoiseen tulisi lisää työmiehiä ja naisia ja no me sitten siinä rukoiltiin ja pähkäiltiin ja todettiin, että eihän meillä siis ole mitään varoja. Että jos me ostetaan se kiinteistö itselle, että sinne voisi yläkertaa kyllä muuttaa asumaan ja pitää kokouksia alhaalla. Ja meillä oli sellainen vanha kaivinkone, jonka Janne kyllä oli halunnut kaivinkoneen, mutta hänellä ei ollut niistä niin kokemusta, ja se oli sellaisessa huutokaupassa, ja oli saanut huurettua sen, se oli sellainen ihan älyttömän iso kaivinkone, jota sai vaan sellaisella kuorma-auton lavalla siirreltyä paikassa toisessa, tai niin, se oli sellainen, en muista, kumminkin iso. Ja sitten Janne sanoi, että no jos joku sen ostaa, niin sitten me voidaan tarjota. Ja oli vain yksi puhelu. Ja se oli myyty, vaikka tuntuu, että ei kukaan niin kuin halua niin isoa konetta. Ja ei auttanut muuta kuin tehdä tarjous. Ja meistä tuli sitten tuon Tornion kiinteistöomistajia. Ja siinä sitten, oliko se nyt viime vuoden keväällä, eli sitten meni jonkun verran aikaa, niin sitten tänä syksynä muutettiin Tornioon, että elokuussa sitten Werneri aloitti toisen luokan siellä Torniossa. Että siellä meillä nyt on kovasti remontoitavaa, että jos on innokkaita remppa-ihmisiä, niin tervetuloa, niin saa sinne muutenkin tulla. Mutta remonttia ja kokouksia tosiaan ollaan aloitettu pitämään siellä nyt säännöllisesti. Ja Jumala on siellä auttanut ja siunannut, että pieni porukka meitä on, mutta on uusiakin ihmisiä tullut mukaan ja halutaan uskoa, että heistä myöskin tulee sellaisia, jotka voi alkaa vastuuta kantamaan. Mutta Jumalan tieto on ihmeelliset ja samalla, siis, että vaikka mä näin tätä kerron, niin se on myöskin meidän elämässä ollut aikamoista prosessia, koska me ollaan samalla jouduttu luopumaan
monista sellaisista asioista, joita me ollaan pidetty tosi rakkaina ja itsestäänselvyytenä. Mutta kumminkin se tieto siitä, että Jumala johdattaa ja kuljettaa, niin meidän perheellä on kuitenkin se halu, että mieluummin me ollaan siinä Jumalan tahdossa ja suunnitelmassa kuin siinä omassa suunnitelmassa. Ja mä uskon, että Jumala haluaa myöskin meidän jokaisen sydämelle sitä puhua ja laittaa meidät sille paikalle, että me voitaisiin olla oikeasti valmiit luovuttaa Jumalalle meidän koko elämä, kaikki ansiot ja kaikki sellaiset asiat, mihin me ollaan luotettu. Että meidän täysi luottamus voisi olla yksin Jeesuksessa, Kristuksessa. Mä itse olen saanut tulla uskoon 5-vuotiaana ja Jeesukselle kiitos, että olen saanut myös pysyä uskossa ihan siitä lähtien. Ja samoin tämä meidän Werneri-poika, jota myös siunattiin, hän on saanut myöskin, mä en nyt tarkkaan muista minkä ikäinen, olikohan 5 vai 6 vai mitä, mutta hän sai kans antaa elämänsä Jeesukselle. Ja samoin Janne on jo nuoresta ollut Jeesuksen oma. Ja saadaan myöskin yhdessä palvella tuolla, että näkee, että meitä koko perhettä siellä tarvitaan. Ja Wernerille on jotenkin Jumala laskenut sydämelle sellaiset, että hän haluaa myös palvella siellä seurakunnassa. Että hän oli ensimmäinen, joka sanoi, että no eikös täällä pitäisi kolehti kerätä. Huolehtinut meidän näistä asioista. Ja hän on nyt joka tilaisuudessa ja meidän kolehdin kantaja. Ja sitten eräs nainen lahjoitti meille sellaisia flanelloja, sellaisia, missä niitä kuvia, mitä pyhäkouluissa hyödynnetään, niin Werneri on nyt joka kokouksen alussa halunnut ottaa jonkun flanellojutun, ja meistä sitten jompikumpi lukee Raamatusta sen, ja Werneri laittaa sinne, ja hän myös otti ensimmäisen siivousvuoron, kun esitin seurakunnalle, että voitaisiin vuoron perään ottaa näitä siivousvuoroja, niin Werneri katsoi kokouksen jälkeen, että eikö kukaan laittanut nimeä. No minä pistän. Ja sitten kun hän tuli koulusta seuraavana päivänä, niin siellä oli imuri jo käynnissä. Että todellakin, niin, eikä vaan näe, vaan myöskin muilla tavoin, nämä oli ihan käytännöllisiä asioita, mutta myöskin muilla tavoin Jumala haluaa käyttää meitä eri ikäisiä. Saadaan palvella kaikilla niillä lahjoilla, mitä hän on meille itse kullekin uskonut. Raamatun kohta, josta aloitamme, löytyy täältä Markuksen evankeliumista, luvusta 16. Täällä jakeessa 15 on nämä tutut sanat, jotka Jeesus sanoi ennen kuin hän meni sinne taivaaseen. Eli Markus 16 ja 15. Ja hän sanoi heille, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Jeesus antoi tämän tehtävän meille jokaiselle hänen omallensa. Se ei meidän kohdalla toteudu aina samalla tavalla. Mutta sen mä uskon, että kuka tahansa meistä, missä me ollaankin, niin siellä me saadaan olla Jeesuksen todistajia eri tavoin. Me saadaan sanoin ja teoin todistaa Jeesuksesta ja hänen rakkaudestaan. Ja täältä apostolien teoista luvusta 1. Ja, no mä luen täältä jakeesta 7 lähtien, eli apostolien teot 1 jakeesta 7. Hän sanoi heille, ei ole teidän asianne tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa voimallaan asettanut. Jae 8. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa aina maan ääriin saakka.
Me tarvitaan Jumalan pyhän hengen tehdä kaikkea. Me tiedetään se, että ihmiset voi omassa voimassaan tehdä kaikenlaisia asioita. Me tarvitaan Jumalan pyhän hengen voimaa. Mutta taas toisaalta, kun me ollaan Jeesuksen omia, niin hän on antanut meille pyhän henkensä. Ja me saadaan myös täyttyä hänen hengellään ja voimallaan. Mutta Jeesus myöskin haluaa, että me lähdetään liikkeelle, ettei me vaan olla paikoillamme, kun me kerran Jeesuksen omia ollaan ja ollaan saatu häneltä tehtävä ja ollaan saatu hänen henkensä. Tässä jakeessa 8 on lueteltu erilaisia paikkoja. Nämä jotenkin mua on puhutellut ja mä haluan niistä jotakin sanoa. Tässä sanottiin, että kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte voiman. Te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Ja me tiedetään, että Jerusalem oli se alue, missä nämä ensimmäiset kristityt, uskovat ihmiset kokoontu. Se oli, että heidän tuttua ympäristöänsä. Ja oli niin, että sieltä ympäri Juudean aluetta oli myöskin näitä opetuslapsia, mutta tässä vaiheessa he kokoontu siellä Jerusalemissa. Ja meillekin, kun me ajatellaan meidän, mikä mahtaa olla meidän oma Jerusalem, se meidän oma tuttu paikka, missä me nyt tällä hetkellä ollaan. Ja Jumala haluaa, että me sillä tutulla paikalla alueella viedään evankeliumia eteenpäin. Siinä on meidän oma koti, meidän oma perhe ja ehkä sitä muutakin sukua. Siinä on ne naapurit ja ystävät. Tai oma kylä, kaupungin osa, tai kaupunki tai kunta. Toisinaan tämä lähiympäristö on meille se kaikista haasteellisin. Varsinkin siellä omassa kodissa, jos kaikki ei tunnekaan Jeesusta, niin se voi olla kaikista haasteellisinta. Mutta täällä ensimmäisessä Pietarin kirjassa haluan sieltä lukea rohkaisuksi teille, jotka ehkä sitä mietitte. Siellä sanotaan, että siellä sanoittakin voitettaisiin. Että jos siellä on sellainen, joka ei usko Jeesukseen, niin että se meidän toiminta, se meidän käyttäytyminen, se miten me kohdataan toisia, niin se voisi olla sellainen, joka puhuttelee toista ihmistä. Se on tärkeää, että me sanoin kerrotaan evankeliumi, mutta me ei voida myöskään ruveta ärsyttelemään toista, jos toinen ei ole siinä vastaanottavassa tilassa, niin se ei auta mitään, jos me koko ajan hoitaan tiettyjä asioita. Vaan silloin on erityisen tärkeää keskittyä siihen rukoukseen ja siihen, että me voitaisiin välittää sillä ilman sanojakin. Ja silloin, kun hänen sydän avautuu Jeesuksen puoleen, niin silloin me saadaan alkaa kertoa ja ohjata ihminen Jeesuksen luokse. Mun oma isä itse asiassa tuli uskoon Raamattua lukemalla. Hänellä tosin, meillä oli silloin tosi sellainen tilanne, mä olin ihan pieni lapsi, että mulla ei äiti ja isä ollut kumpikaan uskossa. Ja he ajatteli, että onko edes olemassa uskovia ihmisiä. Että he oli kyllä käynyt kirkossa, mutta valitettavasti siellä ei ollut ketään sellaista, joka olisi osannut neuvoa. Siellä ei ollut ilmeisesti uskovaa pappia sillä kertaa, joka olisi osannut neuvoa, kun toinen oli synnin hädässä, että mitä tulee tehdä. Että tulee tehdä parannus ja pyytää syntejä anteeksi Jeesukselta ja että Jeesuksen veri puhdistaa, hän puhdistaa ja antaa anteeksi. Mutta isä alkoi sitten lukemaan Raamattua ja tuli sitä kautta uskoon.
Eli myöskin tärkeä tapa evankelioida voi olla se, että me annetaan ihmiselle Raamattu tai annetaan joku kirja tai lehtinen. No toinen tärkeä siinä meidän lähellä on se, että meidän lapset sais kuulla Jeesuksesta. Ehkä sulla on omia lapsia tai lastenlapsia, tai ehkä voi olla naapurinkin lapsia. Mutta se, että me voitaisiin kohdata lapsia, että he sais oppia tuntemaan Jeesuksen. Ja psalmissa 78, mä en sitäkään nyt siitä rupea lukemaan sen kummemmin, kannattaa lukea se psalmi 78. Mutta siellä puhutaan, että älä salaa Jumalan tekoja lapsiltasi, vaan me opetettaisiin tulevat polvet tuntemaan Jeesus. Ja siinä on tosi tärkeää meidän aikuisten esimerkki, että mitenkä me itse toimitaan. Koska lapset seuraa meitä. Ja ne näkee myöskin meidän aikuisten epäonnistumiset ja näkee sen, että kun me aikuiset ei aina käyttäydytä järkevästi. Mutta siinä tarvitaan sitä, että meillä aikuisilla on myöskin nöyryyttä myöntää virheensä ja pyytää anteeksi. Että opitaan myöskin sitä, että kuinka erilaisissa tilanteissa käyttäydytään. Mutta jo pieni lapsi voi koko sydämestä rakastaa Jeesusta ja palvella häntä. Et meidän aikuisilla, niin kuin Raamatussa varoitetaan viettelyksestä, ettei me vieteltäisi yhtäkään pientä. Niin se, että jos me jätetään opettamasta lapset tuntemaan Jeesusta, me pidetään kaikkia muita asioita tärkeämpänä, niin se on, että me vietellään niitä lapsia pois Jeesuksen tuntemisesta. Mutta Jumala haluaa nostaa meidän lapsemme. Ja voi olla niin, että vaikka meidän sukupolvi ei olisi tuntenut Jeesusta, rakastanut häntä, niin meidän jälkeen voi silti tulla sellainen sukupolvi, joka tuntee Jeesuksen ja rakastaa häntä koko sydämestä. Että ei myöskään vajota siihen epätoivoon, että näyttää pahalta. Mutta tiedättekö, rukouksessa on voima. Ja siinä on voima, että me lähdetään liikkeelle. Ei anneta paholaisen kylvää peltoa täyteen rikkaruohoa, vaan kun se lapsenkin sydän, se on kuin sellainen maaperä, joka on hyvin muokattu. Niin lähdetään kylvää sitä hyvää sanomaa Jeesuksesta näiden lasten sydämiin. Mä tiedän, kun on maata viljelty, niin ei se auta, jos me nähdään siinä se pelto, joka on käyty kyntämässä ja äestämässä ja laittamassa kuntoon ja otetaan, että nyt sieltä kasvasi jotain hyvää. Kyllä me tiedetään, että rikkaruohot sinne leviää. Mutta jos me halutaan, että pelto tuottaa hyvää satoa, niin silloin me lähdetään kylvää niitä hyviä siemeniä. Ja sama se on meidän kohdalla, että jos me halutaan, että sanoma Jeesuksesta leviää ihmisten sydämiin, niin lähdetään liikkeelle, kylvetään eri tavoin, pyydetään Jeesukselta viisautta, että kuinka me voidaan olla kohtaamassa sitä yksittäistä ihmistä, kuinka me voidaan olla kohtaamassa laajempaa väkijoukkoa, mihinkä Jumala sut ikinä kuljettaa ja johdattaa. Ja tuolla Jeremiassa, siellä luvussa 29 ja 7, siellä sanotaan, että toimikaa sen paikkakunnan parhaaksi, johon teidät on laitettu. Siinä oli sellainen tilanne, että israelilaiset oli pakkosiirtolaisina, mutta silti sielläkin, mikä tuntuu, että se ei ole sitä omaa asuinaluetta, tai varmasti he sitten tottu vuosien saatossa siihen, mutta sielläkin toimia sen paikkakunnan parhaaksi. Ja tämä on myös yksi, mihinkä meidät uskovaiset on laitettu, että me voidaan toimia myöskin sen oman paikkakunnan ja oman asuinalueen parhaaksi. Jumala avaa ovia, kun haluamme toimia. Ja tämä on saanut nähdä myöskin viimeksi esimerkiksi siellä, kun me asuttiin siellä Virroilla pienellä Vaskiveden kylällä, niin Jumala avasi siellä ihmeellisiä ovia, että pääsi myöskin kertomaan hänestä sen kautta, että oli ensin voinut olla ystävänä toisille ihmisille.
No sitten pikaisesti mennään tuohon Juudeaan. Ja kun nämä uskovaiset ihmiset, ne oli siellä Jerusalemissa, niin no, se Juuda oli osaksi heille tuttua kyllä, mutta siinä kans huomaa, että on vaikea jättää sitä, mikä todella rakastaa. Ja se on tärkeää miettiä, että onko rakkaus oikeaa vai onko se esteenä. Ja nähdäänkö me laajemmalle, esimerkiksi te täällä Oulussa, näettekö te meidät siellä Torniossa? Onko joku, joka haluaisi ehkä tulla välillä meitä sinnekin auttamaan ja ainakin muistaisitte meitä rukouksiin? Että ei vaan nähtäisi sitä omaa aluetta, vaan laajemmalle. Ja jotenkin mulle Jumala on myöskin siellä nyt antanut sydämelle sellaisen, että Jumala ei halua vaikuttaa vaan siellä Torniossa, vaan koko Lapin alue. Niin kuin toi Taipaleen Esko teki tällaista kirjaa, oliko se nyt Keskellä elämänpuu, mikä sen kirjan nimi nyt olikaan, mä kanssa kirjoitan siinä pätkän. Ja jotenkin toi Tornionkin tilanne tuntuu, että siellä, siellä tuli epätoivo ja sellainen, että oli niin kuin puu olisi kaadettu. Mutta ainakin meidän tuolla tontilla ainakin siellä kaataa jonkun haapapuun, niin sieltä rupeaa tulemaan sellaisia uusia alkuja aikamoiseen tahtiin. Ja se, mikä joskus meissä tuu häviöltä, niin Jumala voi muuttaa ja vaikuttaa sen voitoksi niin, että siellä, missä on ollut, tuntunut, että on kuolemaa, niin Jumala nostaa uutta ja tekee uutta, eikä vain siinä kohdassa, vaan siellä ympäristössä. Ja mä pyydän, että myöskin yhdessä tätä muistetaan rukouksin ja kysellään, että miten Jumala haluaisi täällä Pohjois-Suomen alueella toimia meidän eri ihmisten kautta. No sitten Samaria. Samaria on sellainen paikka, mihinkä ei haluttaisi mennä. Muistetaan, että Jeesuksenkin aikaan niin sitä välteltiin. Ja siellä ei haluttu kohdata niitä samarialaisia. Heitä pidettiin epäpyhinä. Heitä karteltiin. Mutta Jeesus haluaa viedä meitä sinne, missä on syntisiä. Jeesus haluaa viedä meitä epämukavuusalueelle. Jeesus haluaa, että me astutaan pois siltä omalta mukavuusalueelta. Esimerkiksi mulle se, että mä rakastan asua maalla. Ja no, teidän silmissä voi tuntua, että Torniohan on ihan maaseutua. Mutta se, että jos mä muutan 7000 asukkaan pienestä kaupungista, tuolla on joku 21 000 asukasta plus Haaparanta siellä lisää, niin minusta se tuntuu jo, että mä oon ihan kaupungissa. Ei siellä ole mulla sitä peltotilkkua, mitä viljellä, eikä mitään sellaista. Mutta siellä on ihmisiä, joita Jeesus rakastaa. Ja se on tärkeintä. Ja Jeesus haluaa mennä sinne ja kohdata niitä ihmisiä. Siellä on Jeesukselle rakkaita ihmisiä. Niin kuin Jeesuksella on täällä hänelle rakkaita ihmisiä. Ja sitten viimeisenä tässä oli tämä maan ääriin. Se on jotakin sellaista, mitä ei pysty edes ajattelemaan. Mitä kaikkea siellä voi. Me voidaan kaikkien tehtävänä ei ole lähteä maan ääriin asti, mutta me voidaan rukoilla heidänkin puolesta, jotka lähtee. Itsellä on kokemusta vaan tällaisesta lyhytaikaisesta Venäjän työstä, että siellä tuli käytyä monta kymmentä kertaa silloin nuorena ja vedettyä myöskin niitä Love for Kids lastenleirejä tai aktioita. Mutta se ei ole meidän tavoite välttämättä, että minun juuri pitää päästä sinne, vaan tavoite on olla siellä, mihinkä Jumala haluaa asettaa itse kunkin. Ja sitten samalla me tuetaan toinen toistamme siinä kutsussa, johonka Jumala on itse kunkin kutsunut. Ensimmäiset uskovat lähti sieltä Jerusalemista liikkeelle vasta kun heitä alettiin vainoamaan. He alkoivat etsimään rauhallisempaa ja turvallisempaa paikkaa, mutta sitä kautta evankeliumi sai levitä.
Jumala käyttää erilaisia keinoja, mutta toivottavasti Jumalan ei tarvitse meidän kohdalla mennä niin pitkälle, että me tullaan pakotetuiksi, vaan me voitaisiin olla joka hetki muutenkin avoimena Jumalan ääneen. Jumala rakastaa sinua ja Jumala kutsuu sinua. Sinä et ole arvoton, vaan me kaikki ollaan Jumalan edessä arvokkaita. Me ollaan hänen Kristuksen ruumiin jäseniä. Jokaisella jäsenellä on paikkaansa. Aina me ei nähdä sen toisen paikkaa ja me saatetaan arvioida toinen toisiamme, mutta Jeesus ei tee niin. Hänen edessään jokainen hänen omansa on yhtä arvokas ja tärkeä. Rukoillaan vielä tähän. Jeesus, kiitos sun läsnäolosta ja Pyhän Hengen voimasta. Jeesus, kiitos siitä, että sinä tunnet meidän sydämemme. Kiitos siitä, että sä oot meidän pelastajamme. Jeesus, jos täällä on tänään joku sellainen, joka ei ole vielä sinun omasi, joka ei ole tehnyt päätöstä, että minä haluan seurata Jeesusta, niin kiitos siitä, että tässä hetkessäkin se on mahdollista. Jeesus, kiitos siitä, että sä haluat antaa synnit anteeksi. Kiitos, että sä haluat ottaa omaksi lapseksesi Jeesus tässä hetkessä. Kiitos, että siunaat meitä ja anna meille oikein sellainen ilo palvella sinua. Anna meille oikein sellainen pakottava tarve, joka ei ole sellaista pakkoa, vaan siitä pakkoa, että kun meillä on niin hyvä olla, että me tahdotaan tehdä sun tekojasi, Jeesus. Kiitos siitä, että annat sinun johdattaa meidän jokaisen elämää. Anna meidän ottaa niitä rohkeita askeleita, vaikka ne tuntuisi itsestä ehkä, että onko tässä mitään järkeä. Mutta kun me tiedetään, että se on sun tahto, niin siinä on todella järkeä. Kiitos, että siunaat, oot meidän kanssamme. Aamen.